I guess it used to be called Knife Street. Yeah. Right? Yeah. So I guess this is more of, nowadays, more of a hipster place than what it used to be as a working place before. Yeah. Se maine on varmaan sieltä jostain, mistä lie. 1900-luvun sieltä alkupuolelta, niin näin mä oon mielessäni kuvitellut. Se on historian havinaa. Ja niitä on aika paljon rauhallisempi katu. Kun oli talviaikaa, pimeätä ja työkaveri on menossa tänne töihin ja hänet oli niinku tavapäin niinku kiinni otettu ja kaikki viety, mutta ei sattunut mitään. Sitten mun kollegahan on minua isompi kokoinen, mutta silti hänet ryöstettiin ja se oli mun mielestä aika jännittävä. Siis mun mielestä pelottava itsekin, kun mäkin koin etenkin, mä oon pienkokoneen, mutta kyllä ei sitä koskaan tiedä mitä tapahtuu. Tuli vaan itselle semmoinen fiilis, että en kävele pimeässä yksin. Okay. Että kyllä mä mieluummin, jos mä tuun töihin aamulla pimeässä, niin mä kierrän sinne Hakaniemeen ja mä otan sen ratikkaan tai bussi. Joka sinä haluatte. Nyt tuli semmoinen suhari niinku että saako tupakkia? Et saa. Onko näillä kenelläkään yhtä tupakkia? En minä kysymyksiin vastaan ilman keskustelua. Mulla on aika iso kämppä. Ei ihan Vaasan katu riitä. Sori, mä vetitään nyt huumorin puolelle, mutta siis mä oon kodito oikeesti niinku. Mulla ei oo asunto. On, siis mä sanon tälle niinku rehellisesti, että miten niinku mun mielestä se on niinku paljon paremmaksi on muuttunut Vaasan katu, kun mä oon liikkunut siellä. Jos yhdellä sanalla mä katsotaan tämän kameran käyttöä ja kuvataan tuota pyörää, pystykö tästä zoomaamaan? Miten se on Santun pyörä. Santun pyörä. Se on ensimmäinen äksä. Tää on Santun pyörä, tämän kaverin pyörä. Se on ollut 2 vuotta tossa. Niin mitä se kertoo Vaasan kannusta? Aika rehellistä touhu. Mä istun jossain terassilla ja sitten mä kuuntelen, että joku jollain rälläkellä leikkaa jotain näin niinku lauantaina noin 7 aikoihin. Ja mä ajattelin, että miten vittu joku tekee tähän aikaan vielä duuni. Sitten mä menin katsoa niinku miten täällä tapahtuu. Jätkä leikkaa sillä akkukäyttöisellä rälläkällä sitä U-lukkoa näin niinku auki. Ja mä kysyisin, että jätkä sitten keskellä päivää tuli varastaan pyörä. Ei, kun kaverilla meni avaimet hukkaan, niin kun, että mä tulin hakemaan sen pyörä. Ei oikein mitään tavallinen katu, mutta täällä on erikoisia sanotaan liikkeitä, jotka niin kuin saattaa olla auki yötä päivää, niin sellaisia ei ole ihan joka paikassa. Joo. Ei ole oikeastaan, ei ole kertaakaan mitään ollut, mutta voi olla, että illalla sitten se on ihan eri asia. No yöllä yleensä nukutaan. No mulle Vaasankadulla itse aika hyvä maine. Mä opiskelen siis itse muotoilua taikissa, niin se on jotenkin mielessä hyvin läheinen. Pitää vaan näyttää tietyllä tavalla uhkaavammalta, kun sit se puukon kanssa oli ja niin sit pärjää ihan hyvin. Varmasti ehkä väkivaltaisempi, mikä on totuus. Toki täällä on jotain alamaailmana tämmöisiä pieniä tappeluita, jotain huumeporukkaa välillä etsitään ja tällaista, mutta kyllä täällä niin kuin, silleen, jos yksin vaikka minä esimerkiksi naisena kävelen, niin ei minun mielestä täältä pelätä esimerkiksi. On täällä sitten näitä omat juoponsa ja narkkarinsa, mutta siis ei tämä ole niin kauhean, ei ainakaan mitenkään pelottava eikä vaarallinen. Siis mun yksi frendi kertoi, että nyt on ihan jäätä vittu, mä en tiedä voiko sanoa, että kameralle, mutta se niinku
kertoi, että joku tämmönen niinku nisti oli siinä jossain, kun se oli menossa aamulla duuniin. Se oli silloin diakonia jossain laitoksella tuolla töissä. Ja sit se tää nisti masturboi tässä jossain kadulla ja niin aamulla. Ja sit se niinku, se verta saattoi olla jossain. Ja sit se niinku huus silleen, älä kato mua. Samaan aikaan, kun tää mun frendi käveli siitä ohi. Tiedätkö, mikä ero meillä on? Tai tiedätkö, mikä ero sulla ja mulla on? Tai hänellä ja mulla? Toi on junan tuoma ja mä oon raiteovaunun tuoma. Molemmat on niin sanottuja kiskobusseja. Joo, mä en voi sanoa sitä joo. Pitäisikö semmonen kaljallinen tie oikeastaan? I wouldn't leave anywhere else apart from this place. Okay. There's real life here, man. You just go outside and you see people fighting, drunk, stumbling and... Mä en ainakaan muuta vaasankaluuta mihinkään. Vaasankadun historia ominaan, että täällä yleensä perinteisesti nimet on kuulunut hautakiviin. Se on vitsi. Vitsivitsinä ja leikkinä ja pyllypöys tyynyltä.